Ja tuossa aikaisemmassa kohdassa sanoi, että laitamme ton osan kohdalleen, kun hirvet ovat kuolleet. Se meni muutama sekuntia yli 10 minuutista, niin se puhe jäi. Tässä on tän 4 viimeistä minuuttia. Saadaan kasitasi lopettua ja sitten nämä ovat korjattu. Vain ylös tästä kammiosta. Rakettikammiosta. Nyt tulee taas samantapainen hirveen kuin siinä avaruuskohdassa. Ja selvitään, kun nämä puhuvat lonkeroita. Tässä on vaan sen ihan huono sihti minulla, että kestää. Tänne minä ammun noita tulipalloja. Osuisikin niin päänkin pois. Törvelöstä tulee DXPS1 leviätään. Backeri vähän näin. Paitsi että se oli hieman vaikeampi kuin tämä. Minun Let's Play 1, niin keskeytin siihen ja sitten aloin koodilla pelaamaan. Se jäi sitten siihen sävitiin. Tai peli ei puolitiehen. Eikä sitä koskaan sitten varsinaisesti sit loppuun pelannutkaan, mutta ihan sama. Enemmän nyt kiinnostunut tästä. Sitten viimeinen raketti laitetaan. Noin. Sitten pois tästä gravititilasta. Siellä se ovi on. Sinne mennään. Not really. Step 3, Ellie. Jump! Throw the door! No! I'm off. I think I'm close. Noin, se oli se järsyttävä kohta siinä. Tämä on takala tässä. Sitten tuli vielä viimeiset hirviöt, tai hirviö. Overnode. Noin. Tässä huoneessa kaksi kaveria olivat äsken, mutta enää kuten sanoin. Ne ovat tuossa se oven takana. Glad to see you've got all your parts. You all right? Yeah. There are 4 steps. No thanks to Twitchy here. 1, 2, 3, 4. Step 1. Show me. Trossi se kuole. You okay? It's getting worse. What is step 4? Who will be waiting? If the screws, if the needle, she'll be waiting. He's not gonna make it. We gotta keep moving. There's an industrial transport upstairs. Runs on the same spoke as the commuter train. It should get us to government sector. One of us will have to deploy it from the gearhouse. Steering. Ask. Stay here and try to get him on his feet. She'll be waiting. Trossi kertoo vähän mitä tapahtuu myöhemmässä vaiheessa. Trossi pelkää sitä konetta, mihin hän on joutunut ja saattaa olla traumat siitä. Trossi muistaa ja Isäkki on unohtanut sen kohan onneksi. Mutta tämä nyt oli tässä ja sain nämä tehty. Jatkaa sitten kymppikentästä Isimurosta myöhemmin. Nyt ilmeisesti tänään enää jakso. Jep, jep. Tämä oli nyt tässä. Tältä erää. Tallennetaan vielä kertaalle.